tässä tietysti tekisi mieli heti ryhtyä varmaankin keskustelua jatkamaan, mutta ajatus on nyt kuitenkin se, että me otettaisiin nämä esitykset tässä peräkkäin ja sen jälkeen päästään keskusteluun ja Paula Rauhala olisi. Kiitos, oli Pekka. Kiitos, mielenkiintoinen puheenvuoro. Tosiaan, minkä takia pääoma on nyt ajankohtainen, sitä pyydettiin pohtimaan. Ja on sanottu, että vastaavanlainen tämmöinen innostus pääoman lukemiseen on viimeksi ollut 60-luvulla. Ja oikeastaan niin kuin Vesa Oittinen esimerkiksi sanoi, että mitään niin kuin vastaavaa ei ole ollut pääoman historiassa, kun se innostus, mitä oli liittynyt 60-luvun opiskelijaliikkeeseen ja mitä sitten nyt 2008 finanssikriisin jälkeen on ilmennyt. Kiitos, Yrjö. Eli syy siihen tietenkin on ilmeinen, miksi juuri nyt pääoma kiinnostaa. Eli se on tietenkin tämä marksilaisen taloustieteen kyky, ymmärrys talouskriisistä tai tämä erityinen kriisiteoria. Eli esimerkiksi talouden nobelisti Robert Lucas esitti vuonna 2003, hän edustaa siis tätä valtavirran taloustiedettä. Hän esitti vuonna 2003, että lamaa ei voi tulla, koska on keksitty siis keinot estää lamaa. Näin kertoo siis Paul Krugman kolumnissaan, jossa hän kysyy, että miksi kukaan ei ennustanut kriisiä. Ja hän kirjoittaa, että almost nobody predicted the immense economic crisis that overtook the United States and Europe in 2008. No, kun tämä finanssikriisi ja sitä seurannut niin kuin pitkällinen lama sitten tuli, niin nämä uusklassiset taloustieteilijät on sitten tietenkin joutuneet selittämään, että miksi näin kävi. Koska näiden opinkappaleisiin kuuluu se, että markkinat tasapainottaa itse itsensä. Jos ne saa vaan toimia omillaan, niin silloin nämä kriisit joudutaan selittämään tämmöisillä ulkoisilla syillä. No, marksilaiset taloustieteilijät sen sijaan oli osanneet odottaa kriisiä, koska he seuraa Marxia siinä, että ne katsoo, että kapitalismi on olemukseltaan epävakaa ja ajautuu siis väistämättä aika ajoin pienempiin ja suurempiin kriiseihin. Ja niinpä esimerkiksi London Cityssä työskentelevä marksilainen taloustieteilijä Michael Roberts ennusti vuonna 2006, että vuonna 2009-2010 tulee suuri taantuma. Ja hän ennusti siis vuoden tai pari pieleen. No, kukaan meistä puhuisi tänään nyt ei ole taloustieteilijä, mutta kuitenkin kaikki olemme pääomamme lukeneita yhteiskuntatieteilijöitä ja pääomassa, että itse en esimerkiksi osaa ennustaa, että mitä seuraavaksi tapahtuu, mutta pääoman lukeminen auttaa myös yhteiskuntatieteilijöitä ja kaikkia kiinnostuneita ymmärtämään niin kuin kapitalistisen tuotantavan tämmöistä perusydintä. Eli mä nyt voisin sanoa muutaman sanan siitä, että mitkä on tämmöisiä pääoman niin kuin isoja pointteja kapitalistisesta tuotantavasta. Ja ensinnäkin mun mielestä oleellista on se, että Marx lähti aina siitä, että kapitalismin ehdoton laki on voitonteko. Eli vaan voitonteolla on kapitalismissa merkitystä. Eli se ohjaa sijoittajien toimintaa ja vaan se. Ja tässä mun käsittääkseni marxilainen taloustiede ja myös yhteiskuntatiede eroaa muista tutkimusperinteistä, että jos uusi klassinen taloustiede, en sitä kauheasti tunne, korjatkaa jos on väärässä, mutta lähtee niin kuin suurin piirtein siitä, että tämä nykyinen talousjärjestelmä niin kuin perustuu siihen, että ihmiset tyydyttää preferenssejään ja niukat resurssit allokoidaan tehokkaimmalla mahdollisella tavalla tämän markkinamekanismin kautta. Sitten taas keynesiläiset, jotka ymmärtää kyllä kapitalismin epävakautta, mutta ne kaiket niin kuin lähtee investoinneista, jotka sitten riippuu sijoittajien mielialoista ja odotuksista. Ja
koska nämä odotukset ei aina ole hyvät, niin sitten valtion pitää puuttua peliin. Tämä on tietenkin erittäin hyvä ajatus sinänsä, ei siinä mitään, mutta siis marxilaiset lähtee aina siitä, että voiton teko on kapitalistien ja koko tämän tuotantavan ylin ja ainoa imperatiivi. Eli marxilaiset ei lähde selittämään taloutta tämmöistä tavarakierrosta, eli TRT, jossa niin kuin raha vaan välittäisi tätä tavaran kiertoa ja talouden päämääränä olisi tarpeen tyydytys. Siitä ei lähdetä, vaan lähdetään siitä, että tämä tavallaan talouden tämmöinen vähän luonnollisempi kulku, niin siinä keino ja päämäärä vaihtuu. Eli kaikkien tuottajien päämääränä on tämä raha, tavara, raha, pilkku, eli siis lisäarvo, lisäraha. Eli tuotanto on valjastettu pelkästään voiton teolle. No kiitos Yrjö, luet ajatuksia. Marxilaiset taloustieteessä, eli marxilaiset taloustieteessä on ymmärrys tästä, että tämä voiton teko kohtaa tässä tuotantavassa äkkiä rajansa. Eli esimerkiksi viime vuosina on tehty paljon tutkimusta, jossa on pyritty osoittamaan, että voittoasteilla on taipumus laskea. Ja perusajatus, teoreettinen ajatus, mikä tässä on taustalla, on siis se, Marx esittää tämän pääoman kesken jääneessä kolmannesosassa, että perusajatus on se, että kapitalistit toimii rationaalisesti, kun ne pyrkii nostamaan työn tuottavuutta kehittämällä teknologiaa ja tässä prosessissa sitten irtisanotaan työvoimaa. Mutta kun Marxin talousteoria perustuu tälle objektiiviselle arvoteorialle, siis työarvoteorialle, niin tämän teorian lähtökohdista sitten voidaan päätellä, että tässä prosessissa lisäarvon tuottaminen vaikeutuu koko ajan, koska kun työ on ainoa tuotannontekijä, joka tuottaa lisää arvoa, ja sen työn osuus siitä kokonaisinvestoinneista vähenee, niin silloin voitonteko vaikeutuu. Mä en nyt mene näihin tutkimuksiin sen tarkemmin, mutta tässä on esimerkiksi ihan tuore, tämä taitaa olla pari vuotta vanha tutkimus, jossa tällainen Esteban Maito on laskenut eri maiden, usean eri maan voittoasteita ja usealla eri tavalla, ja ne kaikki eri laskentatavat osoittaa, että trendi, voittoaste kyllä sahaa, trendi on alaspäin. No, onko mulla aika kortilla, Yrjö, jo? No ei ole ihan kortilla. Ei ole kortilla. Laitan vaikka pari slaidia vielä eteenpäin. Joo, tämä on hyvä. Eli uusklassiset taloustieteilijät kaikki olettaa, että tällainen kapitalistinen markkinatalous hakeutuu itsestään tasapainoon, mutta marxistit siis katsoo, että kapitalistinen talousjärjestelmä on itsessään tämmöinen ristiriitainen ja epävakaa. Ja nämä pääomien kasautumisen esteet täytyy jatkuvasti voittaa. Eli tämä, mihin viittasin tähän teoriaan laskevasta voiton suhdeluvusta, niin sitä ei pidä ajatella niin, että se olisi joku kapitalismiin sisäänrakennettu tällainen itsetuhomekanismi, vaan Marx sanoo ihan eksplisiittisesti, että tällä liikakasautuminen on ongelma, joka täytyy jatkuvasti voittaa kriisien välityksellä. Eli oikeastaan viime kädessä tuhoamalla pääomia joko niin kuin tapahtuu vaikka tässä finanssikriisissä, että nämä raha-arvot vaan sulaa pois. Mutta toinen tapa tuhota pääomia on ihan tällainen fyysinen tuhoaminen, sellainen, että tuotantokapasiteetti jää käyttämättä, työläisiä on joutilaana työttömänä,
tuotantovälineitä tehtaita on käyttämättömänä ja tietenkin ne siinä sitten rapautuu sekä nämä tuotantovälineet että tietenkin myös työvoima siis. No, se monella tavalla kärsii työttömyydestä eikä pysty niin kuin välttämättä enää toimimaan sen jälkeen. Ja sitten tietenkin kaikkein ikävin tapa tuhota pääomia eli sodat. No mitä kapitalismin kriisi on, niin aika oleellista on se, että niin kuin Marx sanoi, että kapitalismin kriisi eroaa tämmöistä luontaistaloudellisesta kriisistä, joka johtuu pulasta, eli siitä, että esimerkiksi ruokaa, elintarvikkeita ei yksinkertaisesti ole, tai rahaa ei ole. Kapitalismin kriisi ei ole sellainen, vaan kapitalismin kriisissä oikeastaan kaikkea on liikaa. Tavaroita on liikaa, ne ei vaan mene kaupaksi. Pääomia on liikaa, ainakin Marxin tämä perimmäinen selitys usein kriisille on se, että pääomat on liika kasaantuneet, eikä oikein tiedä, minne niitä laittaisi. Niitä voi laittaa jonkun aikaa finanssimarkkinoille, mutta tietenkin kaikki tietää, että pelkkä finanssikeinottelu ei luo lisää rikkautta ja se on tietenkin tämmöinen kuplamekanismi, joka viime kädessä puhkeaa. Eli Marx sanoi, pulassa kriisi johtuu työn liian matalasta tuottavuudesta, mutta kapitalismin kriisi johtuu työn liian korkeasta tuottavuudesta. Onko mä käyttänyt jo 12 minuuttia? Ehkä vielä yksi sana, jos laitat. Joo, laita vaan se edellinen, vaikka oli se edellinen vielä. Eli ihan muutama tämän päivän fakta tästä kapitalistisen kasautumisen yleisestä laista. Eli vaikka nyt on nähty tämmöinen historiallisen suuri romahdus ja talouskriisi, niin se kaikki tietää, että mitä siitä on seurannut. Siitä on seurannut tämä omaisuuden uudelleen jakautuminen tai tuloerojen ja omaisuusvarallisuuserojen entistä suurempi polarisoituminen. Eli vaikka nämä kriisit tuhoaa pääomia ja rikkaatkin menettää siis ihan valtavia omaisuuksia, niin silti varallisuus on entistä enemmän keskittynyt. Eli pari esimerkkiä Klaus Dörreltä. Hänen mukaansa 80 superrikasta omistaa lähes yhtä paljon kuin 3 miljardia ihmiskunnan köyhintä. Ja toinen esimerkki, että jos keskimääräisen saksalaisen varallisuus olisi 1,76 senttiä korkea tämmöinen pylväs, niin Saksan rikkaimman muutama vuosi sitten kuolleen Theo Albrechtin omaisuus olisi ollut 4,14 kilometriä korkea siis se jakso. No vielä yksi sana, sitten mä lopetan. Eli mitä mä oon itse miettinyt viime aikoina, on ollut tämmöiset vaihtoehtoiset talousjärjestelmät, joihin Marx kyllä viittaa, hän ei sosialismia sinänsä tutkinut, mutta kyllä viittaa pääomassa siihen muutaman kerran. Eli varallisuuserojen lisäksi tietenkin tuloerot on nykyisellään suuret, ja mä oon ollut itse kiinnostunut näistä 1900-luvun valtiososialistisista maista, erityisesti DDR:stä, jossa tuloerot niin kuin tämmöisen suorittavan ja työntekijän ja sitten tämmöisen päällikön, päällysmiehen välillä oli 1:4 Härinikin mukaan. Ja hän toteaa, että Länsi-Saksassa tämä ero oli 1:300 tai jopa 1:1000. Ja Bloombergin mukaan tänään Yhdysvalloissa olisi keskimäärin 1:200. Eli DDR:ssä oli 1:4, joka vastaa aika lailla sitä, mitä Platon ajatteli, että mikä olisi oikeudenmukaista. Mutta tämä on tietenkin sitten toinen tarina. Kiitoksia. Joo, kiitos Paulalle.